liikkua. Näin pitchänä liikkua. Näin pitchänä liikkua. Mitä sun kanssa? Tajuut sä? Vittu homo. Nyt sulla ei ole mitään videoa, se on hyvä. Kuvaa, Rasse kuvaa. Rasse kuvaa. Mikä tää jätkän nimi on? Ei kukaan kerro. Ei kukaan kerro. Sä kävit muuhun kiinni tuolla kaupan sisällä. Lihaava pikkupoika mulle temppuilee tuolla takana. Tajuut sä vittu pelle! Sä oot mulle Onko mä? Lyö! Minkä takia mä Lyö! löin sua? Sanoit sisällä, sä löysit mua. Ihan, siis Sä uhkasit lyödä mua. Niin, mä ehkä väännän sua Noniin. nenästä. Väännä Soitetaan sun äidille, niin sun äiti... Väännän nenästä, älä Minkä puhu. takia? Tommonen Sä vaan läski. puhut. Ihan oikeesti. Ai et säkään mikään laiha äijä. Ei niin, kun mä oon vähän isompi kuin sinä. Ihan Mitä oikeesti. nyt? Mitä vittua? Tää kävi muhun käsiksi. Tää kävi muhun käsiksi. Sulla on 5 sekuntia aikaa lähteä. Mitä vittu sä tuut töniin mua? Tää toi kuva. Tää vittu, ihan sama ottaa kuin kuva. Laita vittua toi kamera. No, Tähän sulla tuo. hei, lähde nyt vittuun siitä. Hei, nyt lähde vittuun. Lyötkin mua, niin tää on Katsotaan, no vittu, no lyökää, no tulkaa koko porukka siitä. No niin lähde vittuun täältä, sulla ei mitään asiaa tähän enää. Mä lyön joka ikistua kertaa turpaa kun mä näen sua, katsotaanko? Katsotaan, vaan. Vittua. No haluut sä päästä? No niin lähde nyt menee täällä. Kova jätkä, tee jotain. vitun pelle, häh? Niin, tee jotain. Nytkö sä käyt kiinni? Hei, lähde nyt Oi, nyt mulla vittua on täällä. niin Se oli kuva. Ai, lottu! Mihin sun? Mulla on murtu luu, saatana! Pystytkö sä liikuttaa sun kättä? Joo! Ai, mä tuon mun nostaa! Ai! Pystyt liikuttaa sitä sit mitä niin on murtu. Ai, saatana! Ei se murtu, sä pystyt liikuttaa. Äiti, mä satutin vittu mun käden! Auta mua! Miten vitussa on nyt murtaa olkapää tossa? Nyt kyllä pitää olla taitava. Tässä Anttuu, Panttuu, Lanttuu, Santtuu. Naisiin bileis. Yeah. Naisia on svägää. Jolo, swag. Jolo, swag. Kun on popitusta. Jonne popitusta. Mitä apinalauma? Saa yliopistoa. Disco. Pizza. Ottaa kiva. Mati onpa hoimaa. Disco. Oi. On. Lummut soittaa, ei vielä kuole. Veivamme ventaa keitalle käy. Viidakon plait. Puun ei mene. Apinalauma taas kereeseen moikka. Mä käytän aina ihan vähän meikkiä. Sun kaikki tekeminen on feikki, kaikki sen tietää. Kohta sätää. Kohta sätää. Kohta sätää. Kohta sätää. Kuuroja. Sokeita. Kehitysvammaisia ja tavallisia ihmisiä. Naamakin. Niitä sataa! Jei! Tänne sataa! Pipi, epi. Minulla on kynä, minulla on omena. Ah, omenakynä.
Minulla on kynä. Minulla on ananas. Ananaskynä. Omenakynä. Ananaskynä. Omenakynä, ananaskynä. Ananaskynä, omenakynä. Joku vei mun risyt. Se olit sinä. Minun äitini. Elikkä moi. Tässä olisi nyt tätä Mega Forcea. En mä tiedä, onko se ES. Niin. Mä ostettiin tästä Lidli Alepasta. Niin tuli sattumasti tämmönen hyvältä tuoksuva juoma. Niin taisinpa ottaa sen mukaan. Niin. Ja tässä on niinku tämmönen hieno Loigermin logo. Joo. Ja en ole niinku koskaan juonut ES:ää, siis tiedoksi. Kun vaan en vaan ole nyt. Pakko vaan sanoa. Siis mä kuvaan videon, kun mä juon tätä ES:ää, tai Mega Forcea ihan sama. Kaverit on kertonut, että tää on hyvä, mutta mä otin kyllä oksennusämpäri. Jos tää on paha, en usko, että mä oksennan. No, mitä me tässä odottaa? Juonko tätä? Namia. Tää on hyvää. Ei tarvitse tuomperia. No niin, tänään on Steppakin video. Mä lasken tästä alastaan roskikseen. Ja lähtee. Ai saatana! Ai vittu! Ai! Se on eurot per enää, kun tulee jaa ja vestänyt sitä. Ei vittu tulee. Hyvä on. Annan arvosana 5/5. No, Nukessahan ensinnäkin kaikki kulminoituu siihen pihan kontrolliin. Ei kulminoidu. Nykymetas halli on sikana tärkeä, niin sen pihan voit saavuttaa ja sit sun riittää yksi tyyppi sinne. Hei meillä olisi homma tässä vähän kesken nyt. Mikä homma teillä on kesken, joku kynäriamatöörien liittokokous vai? Hei, järkkäri tänne. Mä näytän. Järkkäri tänne. Järkkäri tänne, joo. Jos sulla on ramppi, joka on nykyään ihan syka... Ole hyvä, mulla on juttu. Ole hyvä ja poistu nyt. Jengi on suolasta! Jengi on suolasta. Jengi on suolasta. Hyvin oikeesti. Ei teko yskä.